Ja no niin, hyvää päivää taas. Tai no ilta se on taas, mutta lähdetään paljon vetämään Suomi-karttaa, jossa on vähän erilainen tapaa lähestymistä paikoin yleensä. Se on niin esimerkiksi lentoasemia täällä. Se on kaikkea kylttejä, kaupunkeja, stadioita, kirkkoja, keskusta, niin toreja löytyy, jalkapallostadioita, paloasemia, vaikka mitään niin kouluista lähtien luontoon. Mä liikaarinhan meillä olisi pelattu. Ei näköjään ollakaan. Mitä ihmettä? Ja mä tän nyt pelaa tätä. Koska se on aika niinku easy, mutta otetaan vaikka niinku island, tämä on niinku saari, onko vaan vaikee kyllä. Täällä on niinku että ei saa liikkua haaste. Otetaan tämä. Kuulostaa vaan, Suomen pienet kaupungit, very easy, aha. Tätä katsotaan nyt. Onko very easy? Katsotaan ilman mitään nyt niinku rajoituksia. Elikkä tässä nähdään, että tosi tämmöinen perinteinen maisema löytyy. Täällä nähdään, tulee tämä kyltti. Kertoo missä päin ollaan. Joensuuhun ja Outokumpuun. Sitten on tämä PKO, joka oli se Pohjois-Karjalan osuushomma. APC myymälä. Tämä on joku Pohjois-Karjalla tämmönen niinku pieni kyläkuntahomma, mutta nyt pitäisi selvittää mikä tämä on sitten. Tämä Joensuun ja Outokumpu on lähellä. Nyt niinku on pakko hakea täysiä pisteitä. Tai silleen, että se osuu siihen kylälle. Tämä on tosi nätinäköistä paikkaa. Tämmönen yksinkertainen. Ei ole niinku mitään liikaa täällä. On meidän kyläraitti, missä on kaikki. Ärkiosta lähtii. Säästömestat löytyy sieltä. Sitten vissiin joku paikallinen räkäällä siinä. Pankki löytyy, joku konttori. En tiedä, mikä tämä paikka sitten on. Se oli niinku näköjään tuo kunnanvirasto, mikä se on ulkkeena, siinä olisi tuo paikan nimi. Niin kunnanvirasto. Se on kyllä niin sotkusta tekstiä, että ei saa mitään selvää. Nyt oikeesti. En mä saa mitään selvää tuosta. Koulu ei voi olla totta. Olisiko Kontiolahti voisi käydä tuohon. Kontiolahden kunnanvirasto. Myös täsmäisi tähän Joensuun Outokumpu. Kyllä se täsmää tuo, vaan Kontiolahti joo. Aloituspaikkaan. Zoomattaan tänne nätille seudulle. Niin oli ihan kaunis. En ole toki kaunis, mutta hyvän näköinen paikka on. Ei mitään pahaa sanottavaa tästä nyt sitten. Nyt vaan pitäisi löytää. Oltiko mä S-kauppa? Mikä tässä oli? S-kauppa, joo. Täällä ei sitten kyllä risteystä oikein oo. Semmosta isompaa. Joo. Ollaanko me sittenkin niinku hukassa? Ollaanko me hukassa? S-Marketti, jos on tuossa, niin se vastapäätä. On joku, nyt meni tämä sekaisin tämä. On joku kirkko vastapäätä, kun se oli. Vai joku paloasema. Nämä voisi olla joku paloasema. Ja ei ole mitään tässä. Nyt ollaan niin oikeasti. Onko tämä sittenkin väärä paikka? Täällä on paloasema. Ja välissä on niin monta talohommaa. Nyt oikeesti en tiedä missä ollaan. Siinä olisi tuo kunnantalokin täsmäis. Kyllä se pakko olla tässä.
osuuspankki. Kyllä, että mä oon pakko olla täällä. Ei se oikeasti muuta vaihtoehtoa ole. Oliko tuo tavallaan, onko tämä niin lähekkä? En tiedä, me laitetaan tuohon. Joo, ei me oltu siellä. Mä jotenkin arvasin, ei se täsmännyt yhtään tuo. Tässä katsotaan, niin no, tässä täsmää heti S-kauppa. Sitten paloasema, joo, mä veikkasin sen. Sitten tässä tie meni, kyllä. Eli Polvijärvi, kaunis seutu. Tuossa, niin, tuossa kohtaa, kun oli vähän huono siinä mielessä, kun oli niin epäselviä kohtia. Luotiin siihen yhtä, mutta ei toinen niin haittaa minua. Olisi siinä niin ollut, jos olisi halunnut, niin aikaa ehtiä kyllä varma vihje. Parkano. Parkano, eikö se jossain? Missä se olikaan? En minä edes tiedä, missä Parkano on oikeasti. Tarkoitin vaan, en tiedä. Kukkia mansikkaa. Täällä on semmoinen hieno kesä tämmöinen kyläraitti tässä. Tuossakin olisi varmasti hyvää tekstiä, mutta ei saa selvää. Hieno kirkko löytyy. Mennäänpä nyt tänne, mä vaikka täällä päin enemmän. Tosi lakinen kohta on myös. Ei se oliko mitään selvää. Näköjään tämä sama pesunopoli on tosi epäselviä näiden pienten kaupunkien kuntien kohdat nämä. Ennen kuin se ollaan niin säästökamerilla tehty nämä. Napoli. Ei ehkä kuitenkaan Italiassa olla. Voihan mä Italiassakin olla, mutta tuski. Plus 20, joo. Niin, perinteinen kesäkeli. Kankaanpään kuntoutus. Eli nyt Kankaanpää tämä sitten varmaan on. Joo. Täällä. On tosi niin kuin tämäkin pieni, pienehkö. Tämäkin vaan näyttää, että niin kuin, missä katsotaan, mistä on kirkko. Miksi olisit kirkko tässä ollut äsken? Mistä mä katsoin, missä me oltiin. Tässä on niin hyvä semmoinen kahtoa kartasta sitten. Miten mä teen koko kirkkoa? Tuossakin lukee kyllä Kankaanpää, jos oikeasti miettii. Tää löytyy baaria kaikkea. Emme kyllä tässä olla. Tää niin Tokmanista lähtiin kaikki. Jossain sivussa me ollaan nyt vähän. Tuossa se kirkko. Mutta Miiko, miten mä tätä kirkkoa tai nyt täältä näen? Kyllä yleensä kirkon niinku helposti näkee tästä niinku maittaista kartasta. Nyt ei vaan näy missään. Eikö tuolla ole? Se tässä me ollaan. Ei oltu se mitään ihmettä. Ei oltu. Nyt on kunnon trolleja. Nyt on trolleja. Mitään ihmettä. Teppipelto, Supamäki, mikä tämä on? Karvia. Joo. Miksi luki Kankaanpää hierontaa? Minä en tiedä, mennään seuraava. Oliko sitä, onko tämä kontrollimappista, kun niinku on tahallinen vääriä kohtia tänne, ei sitä tiedä. Tai enemmänkin epäilen, että itse on niinku erehtynyt pahemman kerran taas. Nyt näyttää vähän kaupunkimaisille, että tämä kerrostalokin tuli vastaan. Tuo joku korkki, onko tuo joku palolaitos siinä taas tornissa? No eipä ollut, oho. Rumaa taloa. Ei, mitä mä sekoitan nyt täällä Turussahan, se on samalta paljon talo. Se on myös siinä kauppalaakerassa, niin se ei ollut tuo kylpylä lähellä semmonen. Mutta ei löydy nyt. Vielä on löytynyt vihje, että mennään tänne päin. Tämä on että mennään niin nyt asutusalueelle päin. Ei ole virhe lähteä tänne suuntaan.
Ei tuolla joku Harjun koulu. No en tiedä, missä Harjun koulu on. Seuraava. Varmaan yleinen koulun nimi saattaa tuo olla. Tuntuu vähän sille. No Harjuhan tulee meille Jyväskylästä, Sim tulee. Tästä me nähdään tästä. Helmikuun 2009. Pieksämäe. Niin rakentia on Pieksämäeltä Pohjois-Savosta, mutta niin. Niinpä niin. No, en pakko laittaa Pieksämäeltä, että se on muuta vihettä oo. Ja muuten sitten niinku tuo Kaljan palokka siis taas vaan rupeaa miettimään. Annetaan tuo aloituskohta jossain. No junaa raitella joo. Tuossa. Ai, oltiin toisella junaratella, no. Tuossa on eka kertaa suosittu sitten tuo paikka oikein. K-Marketti. Utajärve, okei. Utajärven kukkapalvelu. Ei ole Utajärven tuolla K-kaupalla. Joo. Kerrostalokki, okei. Mä en tiedä, missä se on. Tuossa täällä Oulun lähellä se on. Täällä näin. Nyt on tietty tavallaan helppo kohta. Sale löytyy, K-kauppa täältä näin. Kerrostalo meillä on tuossa. Noin, metri heitti. Se oli hyvä. Sitten, se oli onko se helppo, kun se luki niin kun heti, että missä me ollaan. Itse tulin tietämään, missä se on. Osuuspankki, autokoulu. Tota saa harvemmin rumaan niin rakennus tässä. Jotenkin ei yhtä iske tuommoinen. Ei iske. Täällä nähdään kyltistä. Koskenkorva, Seinäjoki. Koskenkorvahan on täällä näin. Jossain sitten Seinäjoki kuitenkin on täällä. Seinäjoki. En tiedä, missä se Kossukorva täällä on, mutta jossain. Tässä on ihana kyltti, joka sitten katoaa. Ja Ilmajoen pesula, okei. Ilmajoki löytyy täältä, sitten onko täällä pesulaa. Varmaan on, mutta tämän aluspaikkaan mennä. Missähän tuot OP-paikka on? Niin kuin nykyään millä nimellä kartassa sitten on tuo. Ja välttämättä mikä osuuspankki enää siinä on. No kartassakaan semmoista täällä näe. Liikainen ympyrä. Mitä ihmettä? Tässä aika lailla on keski. Onko tuo keski kohta? Eikö se voi olla tässä? Esimerkiksi voi olla terkkari kohdalla. En usko kyllä, että pankki on saatettu terkkariksi, mutta en mä nyt oikeesti muuta keksi, jossain. Täällä me ollaan, kun ei vaan nyt tule mieleen. Ei löydy kartasta. Joo. Tässä nyt lähetään, niin se nyt tuo talo. Ei. Joku, mutta ei se ollut sellainen meillä enää minusta täällä, ei näy. Mutta kartta meni ihan kohtalaisesti. Eka ja toka kohta oli pahoja. Menin ansaan niissä, mutta ei voi mitään. Ihan silti niin kuin olen tyytyväinen. Kiitoksia katsojille ja me palataan ensi kerralla. Se on hei hei!